Joo, tossa just hetki sitten olin tuossa parvekkeella ottamassa aurinkoa ja juomassa kahvia. Sitten mä olin tässä just laittamassa ottamassa kahvia lisää. Kahvia. Sitten ovikello soi. Niin. Ja sitten mulle tuli ovikello soi ja annettiin tässä pientä heidettiin kuulumiset ja tollaset, mutta ei niin. Niin, kun ovikello soi, niin sitten mulle tuli annettiin tällaisia leffoja. Tämmöset tuli, eli tämmönen leffa. Scary Movie tuli, sit tuli joku tämmönen, tää on muoveissa vielä tämmönen joku. Mä en tiedä mikä salainen aaresaari, mä en tiedä mikä tää on, mutta tällainen tuli. Ja sitten tuli joku tämmönen. Joku moottoripyöräilyjuttu, missä rässitään ja mä en tiedä näistä mitään, niin nokitellaan. Ja tämmönen tuli. Kiitos Essahille tästä lahjoituksesta. Kiitoksia tästä lahjoituksesta. Tulee kyllä katsottua. Täytyy varmaan tänään tässä ehkä, mitä kello näyttää, niin katsoa tässä. Tai sitten huomenna voi katsoa, koska kerkiää kattoon että... Joo. Kiitoksia lahjoituksesta. Kyllä taas kelpaa kattella taas. Joo. Tällaista. Ja tossa on ollut niin pirun kuuma tossa ulkona. Ei tarvitse kuin pelkät shortsit vaan jalassa tässä sitten olla tossa vartsilla ja ottaa aurinkoa, kun tässä on ihan pirun kuuma ja noi pyykit sain tähän tuotuu sitten tähän ulos, eli kyllä se tästä, eli nyt on taas illaksi jotain leffaa ja tommosta, eli kiitoksia vain, eli näihin kuviin ja tunnelmiin.